verkkoinformaatiovirrassa tulee koko ajan vastaan kaikenlaista ja usein on vaikea heti tietää, mikä on totta ja mikä ei. Kun joku väite herättää epäilyksen, niin mulla on siihen vinkki. Avaa uusi välilehti. Sitä kutsutaan lateraaliseksi lukutavaksi, joka on muuten ihan kauhea sana, mutta se on tutkitusti toimiva tekniikka luotettavan tiedon tunnistamiseksi. Pointtina on, että ei siis jäädä kovin pitkäksi aikaa pyörimään edestakaisin siellä uudella, tuntemattomalla sivustolla, vaan poistutaan sieltä ja etsitään, mitä muut lähteet sanoo kyseisestä sivustosta ja siellä esitetyistä asioista. Tällaisella pikaisella skannauksella saa nopeasti vähän vihje siitä, että sivustossa on ehkä jotain hämärää. Joskus sivuston luotettavuudesta voi olla vaikea saada selkoa ainakaan kovin äkkiä. Siksi kannattaa myös etsiä, mitä muut lähteet sanoo siitä kyseisestä asiasta. Google pyrkii siihen, että hakutulosten kärjessä olisi aina luotettavaa tietoa, mutta valitettavasti se ei läheskään aina toteudu. Siksi ei kannata tyytyä katsomaan vain ensimmäisenä olevia hakutuloksia, vaan mennä ehkä jopa muutama sivu eteenpäin. Ja hakukoneita löytyy muuten myös muilta palveluita kuin Googlelta. Kuten näitte, niin pienen etsiskelyn jälkeen selvisi, että väite oli täyttä tuubaa. Rintaliivit ei oikeasti aiheuta syöpää. Syöpälääkärit on kumonneet tämän myytin vaikka kuinka monta kertaa. Niinpä ei voi todeta muuta kuin, että yhdessäkään laadukkaassa tieteellisessä tutkimuksessa ei ole ikinä saatu viitteitä siitä, että rintaliivit aiheuttaisi syöpää. Siispä aina, kun vastaan tulee väite, joka herättää kysymyksen, ihanko totta, pysähdy, avaa uusi välilehti ja sukella hetkeksi netin syövereihin. Jälleen kerran kannattaa kysyä itseltään 3 tärkeää kysymystä. Kuka väitteen on esittänyt, mitä todistusaineistoa sen tueksi on esitetty ja mitä muut lähteet sanoo asiasta. Näillä vinkkeillä et tuu huijatuksi netissä.